tänne. Joo. Ja sitten ootko sä ollut vai? No ootko mehän aletaan tässä jo selkeästi muodostaa rytmiä. Omat oikeat vanhat. Mikä on kysymys meidän? Otetaan se koulutus. Mikä aihe on missäkin? Nämä vaihtuu. Kaikki saa käydä läpi kaikki aiheet. Siinä mielessä ei tarvitse. Ei ole väliä. No niin, sitähän tää tuli. Okei. Saadaanko minä kynät omaksi? Hienot kynät. Joo. Sä puhut tästä. Mä yritän sitä vähän selittää. Eikö? Tiesi varmaan läpi. Huonossa ohjeista on vielä. Minä jo kirjoita. Se oli nopea. Vai se lähti niin. Jo käyntiin. Joo, ei mä, jos mä saan paperia, ei pakko moi heti. Heti lähtee jo. Oikea mentaliteetti. Joo, mä. Onks se spii? Onko valmis? Tosiaan, jos jatketaan etäyhteydellä seuraaville, tervetuloa takaisin ja täällä kahvila olijoille myös. Ja miten me tässä nyt seuraavaksi ajateltiin jatkaa, niin on tosiaan tämmönen pieni työryhmätyöskentely. Tää on ajatuksella, että on kolme pöytää ja jokaisessa pöydässä keskustellaan aina yhdestä aiheesta. Sitten pääsee vaihtamaan, aina se joka on yhdessä pöydässä, niin vaihtaa toiseen pöytään ja toista toiseen ja toisesta kolmanteen. Eli tämä tavallaan pyörii, että jokaiseen pääsee vastaamaan kyllä, että ei tarvitse huolehtia, että jäisi joku teema tosiaan käymättä läpi. Ja meillä on nyt tuolla viestiseinällä, minkä etäyhteydelläkin näkee, niin tosiaan teemaehdotuksia näille keskustelun aiheille. Mä en tiedä, näkyykö se ihan sinne taakse, mutta tosiaan tässä on, miten palveluita kannattaisi järjestää paikallisesti, kansallisesti vai kansainvälisesti. Sitten mitä koulutusta ja mitä tähän avoimuuteen liittyen. Ja sitten tämmöinen unelmatyökalu, joka on vähän vielä, niin kuin, että mä uskon, että ryhmissä tulee kyllä ajatuksia siitä, mikä se voisi olla, mutta niin kuin tähän tieteen tekoon. Että se voi olla aineista. Kyllä. Ja sitten ihan tämmöisenä niin kuin ekstra tietona vielä, että meillä on tuossa ATT:ssä ollut tämmöinen palvelukysely käynnissä, joka löytyy siis avointiede.fi. Tämä on tutkijoille suunnattu palvelukysely ja tosiaan sieltä vielä mä ajattelin, jos näitä voi vielä muuttaa, että jos teilläkin on ajatuksia, niin kuin onko noissa jotain vikaa noissa kysymyksissä, että jos joku haluaa jotain vielä muuta lisätä, että etäyhteydelläkin voi. Ja tosiaan täällä palvelukyselyssä se on käynnissä nyt, se alkoi tuossa syyskuussa, kun se aukesi, ja aiotaan pitää vielä jonkin aikaa auki. Ja tosiaan siitä sitten vastaukset kaikkinensa tulee anonymisoituna niin verkkoon. Et se on semmoinen, mitä toivotaan, että muutkin pääsee hyödyntämään niin kuin mahdollisuuksien mukaan. Eli siellä on paljon, tällä hetkellä on onko 60 vastausta tullut. Ja siellä on kans näihin, se on hyvin just näihin avoimen tieteen palveluihin liittyen. Ja sit mä mietin, mikä siellä olisi vielä näistä, ehkä tuohon unelmatyökaluun eniten. Tässä kyselyssä oli paljon tähän aineistopuoleen tullut tavallaan kommentteja ja just siihen, että miten pitäisi olla mahdollista jakaa ja linkata aineistoja. Pitää olla oma ID niille ja YMS. Ja sitten toisaalta myös tuli jossain vaiheessa tuossa paneelikeskusteluakin ilmi tämmöinen niin kuin yhteistyöalusta tavallaan. Siellä palvelukyselyssä oli paljon pilvipalvelusta puhuttu, että niin kuin voisi helposti jo tutkimusvaiheessa tutkijat viestiä toisille ja kollegoille ja ylipäänsä niin kuin ehkä organisaation ylikin siitä, että mitä omalle tutkimukselle kuuluu. Ja sitten yksi on vielä aineistohallintaa. On tullut paljon kommentteja, mikä on tietysti tekeillä aineistohallinta työkalu, mutta ihan näin, että jos näihin teemaehdotuksiin, mitä mieltä täällä on paikalla oli, että onko hyviä? Vai haluaako jotain vielä, niin kuin Jessica nää tänne vissiin oli laittanut? Joo, ja ne oli ihan niin kuin tosi nopeasti ihan tuosta, että ei ole yhtään ollutkaan, haluatte korvata jonkun.
sen ja kenelle. Kyllä. Jessica voi varmaan sitten siellä muuta. Helpompaa. Olisiko muuta? Kuulostaako tuo unelmatyökalu vähän lavealta keskusteluaiheelta? Vai onko se hyvä? Se on tietysti semmoinen, mistä me saadaan ehkä jonkun verrankin irti, koska sitten tulee niinku tosi villejäkin ajatuksia, mikä nyt voi olla jossain määrin myös hyvä asia. Ei niinku jumittauduta siihen, mitä on ja mitä tällä hetkellä niinku on kehitteillä, vaan jotain ihan niinku. On se ihan hyvä, vaikka ei varmaan yhtä sveitsiarmeijaa linkkuvista tule olemaan koskaan olemassa. Voi olla pari kolme. Joo. Eiköhän me sitten pidetä sekin. Mites toi järjestely? Uskotteko, että siinä olisi aineksia? Jos. Mennään näillä. Joo. Tosiaan mä tuun vielä. Niin. Täsmentää vielä tuota palvelua? Mä voin vetää. Sä voit vaikka vetää. Niin, mitä me halutaan? Haluatko sä pitää sen? No ainakin Minna saa pitää tuon koulutuksen, kun mä toivon, että meidän striimi siirtyisi tuohon. Joo, tosiaan niin, etäyhteydellä seuraaville, niin se tulee olemaan tämä koulutuspöytä, mitä seurataan tässä. Sinne erityisesti. Onneksi me siirrytään sitten seuraavaksi. Kestoon niin jonnekin muualle. Jos koulutus on tässä pöydässä, täällä oli. Siis me siirrytään, eikä hän siinä. Niin, hän pysyy paikalla. Taso, joo, paikallisuus, kansainvälisyys. Ja mä oon sitten tuossa unelmatyökalu pöydässä, joka tulee olemaan tuolla. Mutta tosiaan, aloitetaan vaan, että me ollaan mietitty 10 minuuttia viiva vartti ihan ehdottomasti. Koko on lopuksi sitten tänne näkyville kaikille ne ehdotukset. Kirjurit ohjeistaa siksi, pöydissä. Että me saadaan dataa kotiin viemiseksi. Että varmasti eli, aika alkoi nyt. Mitä koulutusta, miten ja kenelle? Tasalta pitäisi olla valmista. Joo. Yes. Niin. No teillähän siis on jo kuitenkin koulutusta, se sisältyy teidän oppiaineeseen jo, että kuinka käytetään datoja hyväksi, eikö totta? Niin, vaikka kuinka niitä generoidaan, niin sinäkin lähtökohtaisesti laskennallisesti tai kokeellisesti. Että toki se on osa, niin integroitu osa sitä tuota, niin. Tutkimusta. Te haette vaikka akatemialla rahaa, niin teettekö te nyt datahallintasuunnitelmat? Ei. No siinä on yksi koulutus. Joo, mutta mä voitaisiin lähteä siitä mutta liikkeelle. Mutta tuleekin se kysymys, että mitä se pitää sisällä. Niin. Se kun samalla just tutkimustulosta, niin siinä on sitten, että toki siinä ideoidaan lyhyesti, että mitä tullaan laskemaan. Mä sen takia uploadasin tuon pyramidikuvia sinne, että kun datasta puhutaan, niin helposti puhutaan vain tuosta yläkerrasta, tuosta pyramidin huipusta ja niin. Pitäisi katsoa, että mistä datasta milloinkin puhutaan, että onko se raaka dataa vai onko se jo järjestetty ja jollakin lailla ei ole prosessoitua dataa, niin kuin sä puhuit juuri sitä prosessoinnista, niin. Ja niitä, että mistä kerroksesta kyllä. Puhutaan. Niin. Ja niin kuin me tässä pohdittiin sitä minä historian ihmisenä, niin mun käyttämäni data on jo valmiiksi tulkittua, kun se on ihmisen alun perinkin kirjoittamaa ja millä mielenliikkeellä sattumalta on missä päivällä ollut. Teidän tuota data syntyy? Onko se teidän labrassa se raakadata? Se raakadata syntyy siellä tietokoneella monesti, jos on niin laskennallisesta tutkimuksesta kysymys. Jos on taas kokeellista tutkimusta, niin sitten se syntyy siellä labrassa. Aivan. No. Tuota, se syntyy CSR-resursseilla siellä. Mutta se labra on täällä kuitenkin. Niin, mutta sitten se kokeellinen tutkimus, se taas sitten on lokaalia aina, se labra on lokaalisti. No minkälaista koulutusta dataan liittyen tarvittaisiin nimenomaan osana sitä niin kuin tutkimuksen tekemistä? Tämä on minulle hirveän vaikea kysymys, koska se on niin hyvin siihen tieteen alaan jo liittyvä. Minusta se tarkoittaisi, että teillä olisi hyvin, te pystyisitte tekemään sen datahallintasuunnitelman hyvin vakiomuotoisesti. Eli niin. Tavallaan, että se olisi niin kuin rakennettu sillä niin. Niin teidän tieteenalan näkökulmasta. Kyllä. Ja sitä esimerkiksi tuossa liikunnalla varmasti tullaan niin kuin tavoittamaan. Niin. Kun se on kerran tehty ikään kuin se rakennettu, niin sitä ei tarvitse joka kerta keksiä uudestaan. Nimenomaan. Se olisi se pointti. Niin. Ja sitten ehkä tuolla, kun oli tuo raakadata, mutta sitten noihin datasetteihin. Joo, tuota, se on oikeastaan se seuraava kerros. Joo. Niin. Joo. Se on vähän pienellä. Okay, pienellä joo, joo, joo. Mulla on vaikea lukea noita. Täytyy varmaan laittaa tuolla, se ei tarkoita sosiaali- ja terveysministeriä tuolla STM tässä. Joo. Tuota,
Siihen on ihan linkki tuolla, että se on tuolla netissä, että sieltä joskus pongasi tuommoisen aika hyvän kuvan. Toi on ihan, joo. Elikkä siinä on niinku... Ajattelee, että Jyväskylässä nanotiedekeskuksessakin paljon. Joo. Mut, me ollaan neljänneksi suurin CSC-resurssien käyttämään. Mut tulee se, sitten ihan hirveästi tuo, sinä. Tuo salaperäinen sana Aidots vilahti tuossa pari niin. kertaa, siitä voisi olla teille hyötyä. No mäkin kuuntelin sitä ja mietitin, koska nyt me esimerkiksi pyritään siihen, että siitä saataisiin federoitu palvelua CSC kanssa. Elikkä silloin yhdestä käyttöliittymästä näet niin oman palvelun ja CSC-palvelun. Joo. Ja sitten voit heittää dataa vaikka laskentaan sieltä suoraan. Sekä on sitten se, että kun sitä on tullut, että se ei... Joo, se on yksi. Niin. Sitten tulee se metatiedolla kuvaaminen, niin sitten pitäisi tietää, että minkälaisia metatietoskeemoja te käytätte. Siinä on yksi koulutuskohde tietysti. Kaikki tämmöinen on kyllä ihan tälle luonnontieteellekin vähän hepreä, kun no, on down to earth. Sehän pitäisi olla itsestäänselvä. Niin. Siis se, siinä törmätään siihen, että se yksittäinen tutkimuslaite voi tuottaa tietynlaista metatietoa. Mm. Esimerkiksi kuvantamislaite tuottaa jotakin. Automaattisesti. Niin, Dicomia, joka on tietty standardi, tai meidän aivokuvauslaite. Mm. Ja nyt tuota, aina pitäisi pystyä se ottamaan haltuun juuri se skeema, mitä se tietty tutkimuslaite tuottaa. Eli hyvin spesifiä. Hyvin spesifiä. On, osa on sitä yleistä, sitä projektitason metadataa, jota se minimimetatietomalli voi hyvin niin kuin kuvata. Me käytetään sitä minimimallia, mutta se ei riitä. Joo. Se tyypillisesti ei riitä juuri mihinkään. Sitten kun oikeasti halutaan, niin kuin sä sanoit, niin kuin hallita, että löytää myöhemminkin. Niin, myöhemminkin käyttää. Eli sen Aidotsin idea on se juuri, että kun siinä on metatietokuvauksessa, voit hakea suoraan kaikilla niillä elementeillä, mitä siinä on kuvattu. Niin. Mutta nythän sitten tässä tulee tässä laskennassa vielä se, että siellä ihmiset käyttää eri ohjelmistoja, ne tuottaa kaikki erilaisia outputteja. No se on sitten vielä sitten oma juttunsa. Se on niin kuin se, että sekin ohjelmisto, mitä mä käytän, niin sieltä tulee ASCIIta ja binääriä ja joo, no samaa on törmätty tuossa kiihdytinlabrassa esimerkiksi. Niin, no heillä on varmaan kanssa. Joo, että siitä yritetään, tai siinä meillä on tuo pitkäaikaistallennuspilotti menossa. Joo. Ja siinä nyt yritetään löytää niin kuin joku järjellinen tapa kuvata. Että siis siinä voi mennä niin pitkälle, että kun siellä kuvataan jokainen putki, niin kuin suihkustahan ne puhuu siellä. Jokainen suihkureikä ja mitenkä se on filtteröity ja niin edelleen. Kaikki mahdollinen kuvata, se on valtava datamäärä ja pelkästään se metadata, puhumattakaan itse sitä datasta. Niin. Mutta siihen jo koitetaan niin kun löytää semmoinen tolkku, että kuitenkin se kuvaus on sen tasoinen, että 50 vuodenkin päästä joku ymmärtää, mitä siellä on tehty. Niin. Ja sitä se varmaan teillekin tarkoittaa. Kyllä, sinne metadatassa pitäisi kuvata ikään kuin se metodi. Niin, nimenomaan. Ja sitten siellä olisi tämmöistä laskentaparantia. Sitten jos siihen liittyy joku koodattu softanpätkä, niin se kytketään siihen dataan sitten tällä softalla. Näin. Tai sitten sitä saatua dataa, vaikkapa rakennedataa tai näin. Sitten, kenties jotain analyysiäkin, jota siitä on tehty, niin aivan tallennettu. Että me tehdään sitten aina itse monesti niitä analyysityökaluja. Joo. Joo, juuri näin. Mutta se, että tuo koulutus ja se unelmatyökalu liittyy kyllä yhteen, että jos mä lähden vaan kouluttamaan ihmisiä, että juu, tämmöinen hieno metadata nyt on sovittu. Sitten ihmiset kysyvät, no mitäs me tällä tehdään? Miten se taipuu mun? Ei koskaan saata myydä ihmisille silleen, niin, että tämä on oikeasti hyödyllinen juttu. Joo, mutta se ei riitä. Tämä kannattaa tehdä. Mutta se nyt pitää siinä Aidotsissa, tuo Ilari on tehnyt nimenomaan, että se metadata pystytään niin kuvaamaan siihen. Että se voidaan kirjoittaa siihen, mikä on tutkija, ja sitten mikä tulee automaattisesti, niin se voidaan ottaa suoraan siihen osaksi sitä. Se on vielä hankalampaa semmoinen. Meilläkin on niin paljon kaikkea videomateriaalia, että se on manuaalista työtä ja sitten se, niin kuin, se, niin kuin, niin se asian tonkiminen, sieltä ei tule automaattisesti mitään avainsanoja niin, siitä. Niin. Joo, ei oikein. Ja sitten varmaan siinä koulutuksessa olisi tämmöinen, että on arkaluonteista dataa, niin mitä siinä täytyy ottaa huomioon. Sitten on tämmöistä ihan samaa, jos joku löytää, se ei ole muuta kuin maata kaada. Ei, että siinä ei ole mitään sellaista herkkyyttä. Joo, se on vielä yksi ulottuvuus tuossa, että jos se sensitiivisyys lisätään tuohon, niin yhdeksi ulottuvuudeksi. Sitä ei kukaan tahansa nyt ei sitten voi katsoa. Niin, eikä edes niin pidä kuvitella, että kaikkea kannattaa yrittää julkaista, eikä saa, vaan pitää pystyä hallitsemaan se osa, mikä voidaan julkaista. Minkä verran tutkijakoulutuksessa tällä hetkellä pystytään näitä asioita käsittelemään?
No ei niitä ainakaan varmaan koulutuksen juuri. Ei. Joo, ja se onkin semmoinen yksi niin kuin iso asia, mikä tässä täytyisi järjestää. Me ollaan eettisessä toimikunnassa, me joka kuukausi niin kuin väännetään niitä lausuntoja siihen suuntaan, että tutkimusryhmällä on tavoitteena mahdollisimman suuri avoimuus. Ne on niin kuin keksinyt tämän monta kertaa. Ja sitten kuitenkin ne kokoaa sen tutkimusaineistonsa niin, että siinä on mitään mahdollisuutta sitä avata. Eli niin kuin, ne ei kohtaa tavallaan se tavallaan tutkimusasetelma ja sitten se ikään kuin se aineiston hallinta ei kohtaa toisiansa. Eli ne pitäisi saada niin kuin mätsäämään. Sehän on se varmaan se suuri mitä me väännetään tällä hetkellä siellä. Ja meillä on niin kuin aineiston julkaisualusta olemassa ja se voidaan liittää siihen suunnitelmaan ja kertoa, että kyllä me julkaistaan siellä se. Se pitäisi myös tehdä sitä. Tuossa yksi kognitiotieteilijä juuri koulutettiin siihen viidessä minuutissa, että hänellä nyt on jo tunnarit sinne. Niin. Ja kirjaston jatkossa tulee huolehtimaan siitä koulutuksesta, eikö niin? Joo, kyllä. Hän sanoi. Ilman muuta. Joo. Mut se esimerkiksi, en tiedä onko teillä tilastollista aineistoa miten paljon. Ei. Joo. Et se periaatteessa soveltuu minkä tahansa datan julkaisemiseen. Mutta erityisen hyvin niin kuin tilastollisen aineiston julkaisemisessa dataversio. Koska sieltä saa suoraan katsella muuttujien jakaumia ja tehdä jopa pientä analyysiä. Joo. Eli siellä on niin kuin omat. Niin, siellä on ihan omat juttuja. Ja sitten se vielä riippuu aina siitä tutkimuskysymyksestä. Tyypillisesti me tehdään tämmöinen hakemiston rakenne, jonne sitten eri hakemistoihin pannaan tietyt asiat. Ja jonnekin kirjoitetaan se readme-faili, joka sitten kuvailee, mitä missäkin. Se on se metatieto sitten. Mutta tässä tullaankin aika mielenkiintoiseen, että sinä kauniina päivänä, kun meillä on toimenpideohjelma, niin kuinka tavallaan yksityiskohtainen toimenpideohjelma voi olla, vai että eriytyykö se sitten niin kuin tavallaan jotenkin isompiin vaikka niin kuin tieteenaloille. Näitä koskee nämä toimenpideohjelmassa, nämä kohdat. Ja sitten mä epäilen hirveän vahvasti, että mä en saisi sanoa teidän tieteenalalle yhtään mitään. Niin, me ei oikein ymmärretäkään, mistä on kysymys. Anteeksi, mistä on kysymys? Kyllä ne yleiset periaatteet mun mielestä voi toki yleiset periaatteet, mutta sitten mun on taas helpompi ymmärtää historian tutkijaa tai etnologiaa tai yhteiskuntatieteilijää tai kasvatustieteilijää, joka on kuitenkin hyvin samantyyppisen niin kuin aineiston kanssa tekemisissä. Niin sitten se on niin kuin helpompi asia, että tätä me voidaan miettiä sitten jonain kauniina päivänä toimenpideohjelmassa. Että. Joo, toki. Entäs sitten avoimen tieteen periaatteet on nyt löytänyt niin kuin tiensä sinne tutkimussuunnitelmiin ja ilmoitetaan hankesuunnitelmissa, että noudatetaan. Mutta miten se seuranta ja minkälaista koulutusta sitten siihen, onko tällä hetkellä tarjolla? Ymmärtääkö tutkijat, mitä heidän pitää tehdä, jotta he noudattavat avoimen tieteen periaatteita? Ei. Varmaan. Niin voi sanoa. Et juuri se, että se tutkimusasetelma voi itsessään ja sitten tavallaan se, miten on kerrottu, niin ne voi olla ristiriidassa jopa keskenänsä. Että, tai aika usein ovatkin suorastaan. Että ei, esimerkiksi ihan tämmöinen, mitä me lähdettiin vähän viime kerralla miettimään, niin tämmöinen sanastotyö. Että se on ihan lähtien siitä, että onko joku kertatutkimusta vai seurantatutkimusta. Aika yksinkertainen ja simppeli kysymys, mutta aika ratkaiseva kumpaan kohtaan se ruksin laitat, että ihmistieteilijällä. Koska sitten taas siitä seuraa hirveän paljon asioita, siitä yhdestä pienestä ruksista. Joo. Että se on kyllä niinku ihan sanastotyö on yksi koulutusmuoto. Joo. Että tämmönen niinku avataan tieteenaloja sitä. Ja varmaan se just se, että mitä se on luonnontieteessä se avoimuus, mitä se on sitten jossain niin kuin muissa, sanotaan, että se on ihan luonnontieteilijälle monelle. Jos on, niin kuin minä ajattelen, että okei, jos minä julkaisin ne datat siellä supportinfossa ja on maksanut sen open accessiksi, niin siitä voi jokainen ruveta tekemään sitä uutta, sen jälkeen. Paitsi se vaatii tietysti ne resurssit, siinä kohti se narahtaa se homma. Joo, niin sitten tulee taas tavallaan, niin kuin teille, meillähän on taas tyypillistä se, että jos mä ajattelen vaikka sitä, mitä mä oon leikkinyt sillä dataversellä, niin siinä nyt ei tarvitse, siinä ei ole minkäännäköisiä resursseja ottaa se Suomen pakkohuutokaupat 1930-luvulla, niin siinä voisi itse asiassa, se olisi hyvinkin helposti käytetty. Että
tämmöisiin jatkotutkimuksiin, sen ei kauhean paljon tarvitse ihmetellä. Se on hyvin pitkäaikaisen työn vaatinut datasetti, mutta sellaisena on varsin selvä. Historian data. Historian kannalta selkeä. Niin, se on historiallista dataa, siis niin. Humanistidataa. Humanistidataa, joo. Hyvä data. Noniin. Saatte jotain. Saatte vaihtaa. Nyt me joudutaan vaihtamaan paikkaa. Me ei kyllä mitään kirjoitettu. Ei näin kirja lappu. Mä sain testattua kynän toimivuuden. Tääkö meidän ottaa nää mukaan vai edellisenä? Joo, otetaan nää mukaan enää. Meidän. Tää on meidän tutkimusinfraa nyt. Okei. Kaikki käy joka... Tervetuloa. Mä oon Sakari Katajan. Mari Katvala Oulun yliopiston kirjastosta. Joo, hei. Mä tuun kanssa. Ota Ville tuoli sieltä. Joo, tässä pöydässä teemana siis koulutus. Ja äskeisen porukan kanssa puhuttiin enimmäkseen datasta, datan hallinnasta, siihen liittyvästä koulutuksesta. Ja sitten nousi esille sanastotyö ja ylipäätänsä avoimen tieteen käsitteet ja mitä avoimen tieteen periaatteiden noudattaminen merkitsee kunkin tieteen alan kohdalla. Mutta pääosa keskustelusta tosiaan kosketteli tuota dataa. Siellä näkyy muistiinpanoja ja toivottiin tieteenalan kohtaista spesifiä koulutusta ennen kaikkea. Ja tämänhetkinen käsitys oli se, että tutkijakoulutuksessa esimerkiksi ei ihan hirvittävästi ehditä tällaista tällä hetkellä järjestää. Esimerkiksi se datahallinta ja siinä paremmaksi oppiminen tapahtuu sitten sen tutkimuksen tekemisen myötä, sikäli kun siinä ehditään siihen paneutua. Mutta mitä koulutusta ja miten ja kenelle? Tutkijakoulut kai olisi aika luonteva ja nimenomaan lähtökohtaisesti oikea paikka kasvattaa tutkijoita. Kyllä. Joo. Joo. Ja samalla siinä menee sitten tutkimusryhmiin näille kokeneemmille tutkijoille kanssa tietoa siitä alhaalta ylöspäin. Niin, eli ikään kuin sitä kautta, että ei lähdetä liikkeelle näistä hankkeiden vetäjistä, vaan tutkijakoulutettavista. No heistä voi lähteä toisaalta, mutta nämä tutkijakoulut on varmasti hyvä. Myös molemmista suunnista. Joo. Ja mä näkisin, että se vastuu olisi luontevin kirjastoilla se koulutuksen järjestämisestä. Että, he on monella tapaa niin kuin, tossa mukana tietenkin julkaisuuden puolesta, mutta että sit kyllä ne aineistot, ne datat, niin kuin siihen rinnalla menee ihan yhtä hyvin. Mm. Että se ei ole kauhean, sanotaan, eri maailma, ja sillä tavalla niin voisi olla aika luonteva rooli kirjastoille tommonen, sen koulutuksen järjestäminen. Joo. Se meillä tehdään sitä niin, että siinä on siis sekä kirjasto että IT mukana. Osit ja sitä suunnitellaan, ja siinä on tutkijakoulut on yksi vaihe, mutta sitten jos mä mietin nyt avointa tiedettä ja tutkimusta, niin meille se otetaan, siis mä oon Helsingin yliopistosta, niin sitä teemaa tuodaan siis jo ihan perusopiskelijoille siihen mikä se on? Ei ATK-ajokortti enää, vaan TVK-ajokortti, niin siihen korttikoulutukseen ihan perusasioita, tässä näin, niin kuin tässä on tätä ja tässä on tätä. Mä itse asiassa näkisinkin sen niin, että silloin jos on jos se tuodaan niin kuin eräissäkin meidän tiedekunnissa, niin tätä koulutusta tuodaan tyyliin niille tutkijoille, jotka ovat jo julkaisseet pari julkaisua, jotta he pääsevät sitten niihin putkiin ja näin poispäin. Se on tavallaan vähän liian myöhään, koska siinä on oppinut jo luutumaan niihin vanhoihin käytäntöihin. Eli tietyllä tavalla, jos kulttuuria lähdetään muuttamaan, niin mä olisin pikkasen sitä mieltä, että okei, että nyt sinne niin kuin vaikka enää ei yliopistossa korkeakoulussa on niin näitä kuuluisia yleisopintoja, niin käsittääkseni, niin mun mielestä pitäisi ottaa sillä aika varhaisessa vaiheessa kiinni ja sanoa, että
tiedettä ja tutkimusta, ja tässä olisi muuten muutama semmoinen perusjuttu, mitkä pitäisi ottaa, vaikka kaikista teistä ei tulekaan supertutkijoita, mutta tämä kuuluu nyt tähän skeneen. Graduseminaareihin. Graduseminaarit ihan niin kuin just niin kuin tavallaan siinä vaiheessa viimeistään, kun se, tai että okei. Jopa kandiseminaariin. Johonkin tämmöisen, niin kuin harjoitellaan sitä aiheesta. Toi on totta. Mä olen ihan samaa mieltä, että kyllä näin. Ainut se ongelma, mikä siinä joskus kuulee, että sitten jos on se vanha luutunut tutkija, jolla on se vanha kulttuuri, niin ne uskoo sit, niin kuin sitä samaa. Et esimerkiksi mua harmittaa just tämä, että kuinka nämä esimerkiksi nämä maksut on niin korostuneesti esillä, että luullaan aina, että aina avoin julkaiseminen on sama kuin iso maksumuuri. Ja, näin, ja siitä uskomuksesta pitäisi päästä, niin kuin sitä viestintää pitäisi rummuttaa, että ollenkaan aina se ei maksa ja on myös muita tapoja julkaista avoimesti. Että sitten taas jos se nuori tutkijan alku sieltä tulee ja haluaisikin julkaista, ja sitten se vanha luutunut tutkija sanoo, että ei se käy, että se on kallista ja muuta, niin ne uskoo sitä. Et sitten taas pitäisi saada käännytettyä myöskin ne, mutta olen samaa mieltä, että aloittaa sekä että. Niin, se vähän niin kuin vaiheittaa, että ei nyt kaikki asioita tarvitsisi niin kuin siinä graduseminaarissa olla. Mutta jää paljon asioita jää myöhemmäksi. Jos ajattelet, että kirjastossakin, että millä tasoilla järjestetään koulutusta, niin mä pitäisin kauhean tärkeänä, mikä puute täälläkin on, että pitäisi oikeasti kaikkien koulutusten sisältöä vähän koordinoidusti katsoa, että olisi niin selvillä, että jokaisessa koulutuksessa on joku palanen ja kaikki on tietoisia, että mitä on, mitä palasia on jo opetettu niin kuin jossakin, jollakin asteella, ja tietysti ne kehittyy koko ajan muuttuu, mutta että olisi kaikki jos vähän tietoisia toistensa koulutusten sisältöistä, olipa ne millä tasolla tahansa, että me saadaan sellainen vähän joka vaiheeseen osuvaa koulutusta. Mun mielestä itse asiassa kaikki, mitä kuulostaa tosi hyvältä, ja ehkä siinä niin kuin koulutuksessa voi olla sille, että niin kuin tietyt asiat varhaisemmassa vaiheessa sitten niin kuin jatkokoulutusta myöhäisemmässä. Myös mä itse miettinyt tätä kirjaston roolia, ja mun mielestä tuntuu hyvin, hyvin luontevalta kanssa kirjastoon, mutta ehkä sillä tavalla, että kirjastoissa ehkä luontevimmin voi olla semmoista niin kuin aineistoja esittelevää koulutusta, ja ehkä se niin kuin datan hallintaan liittyvää koulutusta, mutta sitten taas sen tyyppistä koulutusta, että miten aineistoa tutkitaan ja millaisia tutkimuskysymyksiä esitetään, ja niin se taas ei sitten ehkä kirjastoon. Se on menetelmäopetus. Siinä tavallaan törmää niin kuin useampi tämmöinen teema. Et toisaalta se aineistopuoli, ja sitten siellä on siis se niin kuin menetelmäpuoli, ja sitten siellä on tämä niin kuin tavallaan data ja siihen liittyvä juttu. Se tulee tietysti esimerkiksi tässä data science-termin sisällä, tulee sitähän kuvailla just silleen, että pitää se tieteen alan jutut tietää, sitten pitää osata vähän niin kuin tämä koodauspuoli, ja sitten pitää olla tämä niiden tulosten tulkinta, tämä matemaattis-tilastollinen, mitä se nyt ikinä onkaan. Että nämä kolme asiaa niin kuin risteytyy siinä, ja nyt näistähän tulee sitten niitä tasoja, että se siellä tavallaan niin kuin tutkimus, tutkijakoulu, ja sitten siellä syvemmällä tasolla mennään sit siihen, niin kuin oikein, siihen analyysin detskuihin. Mutta jos nyt yleistyökalut saisi vietyä siellä kanditasolla, niin kerrottu, että tämmöistä asiasta on, tämmöinen asia tulee joskus teille vielä vastaan, niin kuin siinä on sitä haitaria sit välissä. Mutta se on totta, että se on, niin kuin, vaatii usean eri toimijan niin kuin yhteistyötä, jotta se niin kuin kuvio aukeaa, mutta maailma muuttuu, se niin kuin rikkoo niitä tieteiden välisiä rajoja tämäkin tavallaan. Ja siihen pitää niin kuin jotenkin yliopistoissa pystyä vastaamaan, että se on nyt niin kuin tietyllä tavalla yliopiston ydinbisneksessä, jos tämmöistä taloustermiä voi käyttää, niin siinä siihen liittyvä juttu, että siihen kysyntään pystytään jotenkin hallitusti tuomaan sitä juttua. Sinänsä, että jos ajatellaan semmoista niin kuin asiantunnetuksi tekemistä ja tietoisuutta tai muuta, niin sitä ihan mielellään kirjaston roolina. Ja ihan semmoiset laitostapaamiset ja semmoiset, että mennään laitoskokouksiin tai tehdään niin tavallaan jalkautumista. Ihan jalkautumista, se olisi musta ihan parasta. Kirjastoilla on semmoinen, nykymaailmassa on semmoinen
erittäin suuri etu ja tärkeä roolikin, joka tukee tätä kirjaston tietynlaista niin kuin merkittävää vetovastuuta ja asemaa. Tässä on se, että kirjastolla on tämmöinen asiakaspalvelupiste, mihin ne ihmiset tulee. IT vetäytyy pikkuhiljaa kampuksilta tämmöisen etätukipalveluihin, eli niin kuin meilläkään niitä etätukipisteitä enää ole kampuksilla, vaan ne on niin kuin puhelimessa ja verkossa. Se on vähän niin kuin semmoinen, että sitten kun sulla on se oikea kysymys, että mitä mä niinku teen, mulla on tää, enää ei ole korppuja, mutta mulla on tää levy tässä näin. Mihin mä tungen tämän kaiken? Niin siinä niinku, ei se niinku oikein puhelimessa toimi. Meidän pitäisi mennä astetta eteenpäin ja siis oikeasti avata se yhteys se semmoinen, että siis saa sieltä niinku ottaa se tavallaan videoneuvottelun yhteyden ja sitten. Niin joo, siis tämän, niin. Tai ja sitten pystyy tehdä näitä ruutukaappauksia, että omalta koneelta painan tästä, niin se toinen näkee sen. Teet näin. Niin. Itse asiassa IT-tukihan pääsee katsomaan sun ruudun. Joo, kyllä. Niin pääsee. Joo, niin pääsee. Mutta joo. Kyllä. Joo, siis se joo. Tuossa koulutuksesta vielä, niin kuin jos sellaisille henkilöille, jotka vasta tutustuvat aiheeseen, niin näihin kysymyksiin liittyy todella, tai sellaisia asioita, jotka on todella tylsiä, jos niistä puhutaan vain teoriassa. Jos vaikka puhuu metatiedoista, niin se on niin kuin äärimmäisen tylsä asia kuunnella teoriassa, jos ei ole itse ollut sen kanssa tekemisissä. Mutta sitten jos olisi joku käytännön harjoitus, niin sitten se on kiinnostavaa, kun kerrotaan, että jos kirjoitat oman nimesi tähän, niin myöhemmin kaikki näkee, että sinä olet tullut tekemässä tätä aineistoa. Niin mä luulen, että ton tyyppistä käytännön opetus olisi monesti tehokkainta. Niin on. Kiitos. Jaha. Kiitos. Viimeinen erä. Ei tässä nyt oikein voi muuta kuin mennä viimeiseen. Niin. Näin kun tää nyt sitten meni. Tervetuloa. Pienryhmälle. No niin, eli nyt teemana koulutus. Mitä koulutusta, miten ja kenelle? Aiemmat ryhmät lähti ensin liikkeelle spesifisti datan hallinnasta ja siihen liittyvästä koulutuksesta. Eli tämmöisestä hyvin tieteenalakohtaisesta koulutuksesta. Sitten siirryttiin avoimen tieteen käsitteisiin ja sanastotyöhön. Tarvittaisiin tämmöistä hyvin yleisen tason koulutusta siitä, mitä nämä käsitteet tarkoittaa, käytettäisiin samoja käsitteitä, mitä ne merkitsee eri tieteenalojen kohdalla. Sitten tutkijakoulut, tutkimushankkeet sekä niin, että tutkijakoulutettavia koulutettaisiin, mutta myös niitä hankkeiden vetäjiä, että vähän niin kuin kahdesta suunnasta lähestyttäisiin. Sitten oli esimerkkinä kirjastojen järjestämä koulutus, kirjastojen aktiivinen rooli, mikä varmaan on Suomessa kaikissa yliopistoissa. Ja sitten haaveiltiin siitä, että olisi tämmöisiä eri avoimen tieteen aineistohallinnan koulutuspalasia, jotka linkittyisivät kandiseminaareihin, graduseminaareihin, jatkokoulutukseen. Aina jokaisessa kohdassa tämmöinen oma palanen ja siirryttyisi aina vähän spesifimpiin teemoihin. Siinä pääpiirteissään tähän astinen Antti. Kommentteja tai jotain. Kun sä kerroit ton tolleen, niin sitten tietenkin lukio ja peruskoulu ja otetaan lastentarhat mukaan. Niin. Mut niin ainakin nyt lukiotasolla, niin mä en tiedä miten se näkyy peruskoulussa uudessa opetussuunnitelmassa, mutta niin siellä kyllä se, niin kun on hulluna kaikkea digitalisaatiota siellä sun muuta, niin olettaisin, että asia on siellä sisällä jollakin tapaa. Ja sitten kun siellä niin kun uskotaan jotenkin silleen ihan siis sokeena siihen, että lapset osaa niin kuin käyttää näitä näin ilman, että niin kuin tiedetään, että miten ne oikeasti, koska nyt jos ongelma on se, että ei niin kuin lapset tunnista, että mikä on, niin kuin, että mikä tahansa tieto, joka ne sattuu löytää Googlesta, se ensimmäinen tieto niin, on se pitäisi olla todellinen, niin tämmöinen kaikki niin kuin kyllä kehittäisi sitä, että se, että tyypit tulee korkeakouluihin jo valmiiksi vähän niin kuin kokeneempina myös, tai että ne niin kuin termit ja muut on ikään kuin hallussa jo siinä vaiheessa, niin
niin tiedonhaun koulutus myös siinä, jos niin. Se lähdekritiikki ja tiedonhaun niin. Koulutus, niin mitkä on niitä luotettavia lähteitä. Niin. Ja pelkästään jos oppii niin kuin käsitteen metadata tai avainsanat ja tällaiset, kun sehän tähän lapset siis kaikki tietää niin kuin blogeista tai itäkategoriat, niin, niin. Ettei se, niin kuin, se ei ole mitään rakettitiedettä. Hyvä pointti. Tohtorikoulutuksen ehdottomasti pitäisi olla avoimen tieteen jonkun näköinen. En tiedä, onko se niin luennot, muutama luento riittävästi vai ihan niin joku oma kurssi sitten aiheesta. Varmaan kirjaston kanssa yhteistyössä tutkijakoulut. Mitä te koette tällä hetkellä tutkijakoulutuksen? Onko siellä niin kuin mitään semmoista slottia, missä jotenkin luontevasti tällä hetkellä käsiteltäisiin datahallintaa? Julkaisemista. Niin se on varmaan hirveän alakohtainen kanssa. Meillä taloustieteessä meillä on aina, me ei voida julkaista yleensä niin, tai miten meillä on tilastokeskukselle sopimukset tai johonkin suuntaan sopimukset. Tämä data-osalta. Tämäkin täällä Jyväskylässä humanistisella tiedekunnalla on tämä tohtorikoulu, niin siellä on näitä ihan julkaisemiseen liittyviä luentoja ja tämmöistä, mitä kirjaston kautta tulee. Että joo. Siitä niin, se tulee niin luontevasti siinäkin. Tavallaan se. Joo. Rinnakkaistallentaminen ja tykkimät viimeeksi. Pitääkö hipelöidä mitä? Nyt pitää jotain hipelöidä. No niin, hyvä. Mut sit siis, jos mä mietin, mitä me tuolla pöydässä puhuttiin sen niin koulutuksen, pitää niin kun tuoda esiin se, miten tämä helpottaa sitä työtä ja kaikki joo. Mahdollisuudet sun muut. Että se, miksi sitä koulutusta ylipäänsä, sehän pitää olla niin hyvin motivoitua, että ylipäänsä niin oppii jotakin uutta. Että se ei ole vain niin lisää vaatimuksia niiden vanhojen päälle, kyllä. Vaan tämä nyt niin oikeasti helpottaa ja kaikki hyvät argumentit sinne. Sitten on niin luonteva osa sitä tutkimusprosessia, niin. että se data avataan ja sitten se julkaisu avataan. Ja... Niin, että jos semmoinen paniikki juttu sitten viimeisellä, kun pitää viedä se niin gradu sinne niin opinnoitettuja pohjaa ja niin kuin, ei hitto tämä tiivistelmä mitään niin näin. Ja sitten niin kuin, eihän me saattaa tänne, että mitä nämä oikein on. Niin kuin, näin, niin kuin, ei tallenna ilman, jos näitä kenttiä täyttää ja mitä kaikkea voikaan olla. Niin... Sitten jos esimerkiksi graduvaiheessa pääsee käyttämään jotain valmista dataa, niin tulisiko siitä sitten semmoinen positiivinen ymmärrys siitä, että minkä takia joku datan jakaminen on hyödyllistä ja sitten jos jatkaa niin tutkijauralle, niin sitten sitä omaakin olisi valmis jakamaan, kun on sitä päässyt kerran niin hyödyntämään. Mutta kyllähän siis pitää osata myös kerätä dataa ja niin luoda sitä itse, että missä järjestyksessä se sitten menee. Joo. Ei se voi olla vaan niin, että käyttää muiden niin kuin, sieltä ne aloittaa sieltä niin kuin, lapioi valmista kauraa. Jos tuonne graduseminaarien datatyypaja, että niin. Siellä käytetään molempiin suuntiin. Niin. Joo. Onko aineistohallinta, onko se teille tuttu? Onko se joutunut tekemään aineistohallintasuunnitelmaa esimerkiksi? Täys kaos. Eli yritystä on ainakin. Kovasti on. Kyllä se gradu sieltä kohta tulee uunista ulos. Mutta siis mä teen tänne niinku itse puolelle kognitiotieteeseen gradua ja sitten se, niinku, se kognitiotiede on niinku aineena vähän niinku mikä onkaan niinku omalaatuinen tässä koko niinku systeemissä, mutta toikin on niinku niin irrallaan. Niin. Siinä on itse asiassa voimavaraa, mitä voisi yliopistossa käyttää paljon, niin kuin tuossa puhuttiinkin äsken niin enemmän, kun nämä datatyypit ottaisi siihen käyttöön. Ja niin silleen poikkitieteellisyys niin kuin myös, niin kuin, se on vähän menetelmäkehitystä sitten. Mutta, niin eli vähän sitä, mitä tuossa paneelissa tuli, että niin. Ne koodarit ja ne aineistohallinnan asiantuntijat pitäisi saada. Joo, koska nehän tarvii taas, jotta ne oppii sen homman, ne tarvii aineistoja. Kyllä. Ne tarvii sen jonkun, niin kuin, joka kertoo, että mitä tutkitaan, koska nyt ne niin kaivelee sen käytäviltä jollakin kyselylomakkeella niin kuin luokkakavereiden mielipiteet jostakin käyttöliittymästä, että onko tämä vetävä vai ei. Joo. Niin, niin kuin siinä on paljon mahdollisuuksia. Mutta se graduseminaari tai siihen niin kuin
graduprosessiahan tämä varmaan niin saisi aika hyvin niin niin siinä tulisi se käytäntö samalla. Sitten. Joo. Ja sinne niin siellä on ne opintopisteitäkin sillä, että ei se hitaa haittaa, jos sinne niin tulisi vähän lisää sisältöjä, että saa aina 5 pistettä. Joo. Siitä blogista. Joo. No mites täällä Jyväskylässä, tuossa oli Helsingin yliopiston esimerkki, että kirjaston ohella tietotekniikkakeskus on sitten mukana näissä esimerkiksi tohtorikoulutuksessa. Mites Jyväskylässä? Onko niinku erikseen jotakin kirjaston järjestämää koulutusta vai onko niinku tämmöinen isompi? Se on lähinnä ehkä viitteiden hallinnasta sitten, mitä on yhteistyössä ollut aikaisemmin, mutta sekin on siirtynyt pikkuhiljaa sitten kirjastolle. Joo. Minun pitää lähteä bussiin syöksymään, niin puolelta lähtee. Kiitos. Kiitän tästä. Joo, mä yritin kirjautua sinne, se ei päästä, mutta mä en tiedä. Se on tosiaan vielä tuohon koulutukseen ihan vaan tästä niinku yhteistyöstä tieteistä, jos edellisessä pöydässä tuli mainittu nämä kannustimet siihen yhteistyöhön. Niin, tota, yleensä se on vaikka, jos teet yhteisgraduun jonkun kanssa, niin varmaan tarvii tehdä enemmän, sitten se pitää olla kätempi. Sitten se kannustimi siihen yhteistyöhön, joka on semmoinen kannalta. Tärkeää se, että oppii tekee yhteistyötä. Mulla on väitöskirjassa. Sä löydät sen tuosta. Taloustieteessä meillä on edelleen se, että jos teet 3 artikkelia yksin, niin se on väitöskirja, mutta jos teet yhdenkin yhteispaperin, niin sitten pitää kirjoittaa 4 artikkelia vähintään. Että tällaiset niin kuin ihan yksinkertaiset kannustimet siihen yhteistyöhön niin joo. Voisi edistää tätä avointa tiedettä, ajatusten vaihtoa ja vaikka sitä kansainvälistäkin yhteistyötä. Että. Tällä hetkellä tosi moni tekee yksin niitä artikkeliväitöskirjoja sitten. Joo, niin aivan niin tästä syystä. Niin. Joo. Ehkä tuollaisen yhteistyöhön, just, niin kuin puhuttiinkin tuossa aikaisemmin, että tarvitsisi jonkun sellaisen työkalun ja siihen koulutusta, että miten sitä pystyisi hyödyntämään sitten. Että joku oman niin kuin oppilaiden ja oppilaitoksen sisällä tai ihan sitten kansallisestikin. Että. Niin aivan, se ei vaati sitä, että istutaan joku saman käytävän varressa, vaan joo, kyllä. Ja toi on niin kuin kansainvälisten hankkeiden kannalta tietysti tosi tärkeää. Ja että jos Suomea oikeasti lähdetään viemään siihen, että 2017 johtava AT-teema, niin varmaan tarvitaan vastuuhenkilöt kaikkiin niin kuin tiedekuntiin oppiaineisiin, ketkä edistää sitä siellä sisällä. Että mä en tiedä, että tällä hetkellä tämä on varmaan aika sellaista, että jos itseä kiinnostaa, niin sä lähdet siihen. Mutta sitten, että tarkoittaisi tuottavuusloikka. Niin, sitä kautta tuottavuusloikka. Se ei taida kyllä onnistua sen toisen tuottavuusloikan avulla. Sitten tehdä keskustelua siitä, että kannattaako koulutuksessa panostaa niihin uusiin nuoriin tutkijoihin, jotka tulee tekemään pitkän uran, vai niihin korkeassa asemassa olemiin, joilla sitten ehkä valtaa pistää muita tekemään niin kuin sillä tavalla, kun he päättävät mahdollisesti. Niin, kenellä se valta sitten niin. On, joo. Mutta tavallaan miksi ei pitäisi rajatakaan pois keltään, että ehkä laitoksittain kouluttaa, että ei pelkästään siellä tohtorikoulutuksessa, joo, vaan ihan yhteiskoulutuksien. Niin, tässä tulikin aika semmoisessa keskustelussa, että sitten välillä tuntuu, että tämmöisen kokeneempien tutkijoiden ehkä vanhentuneet näkemykset voi olla myös jarruna siellä. Että tavallaan sen takia edellisessä keskustelussa tuli se, että panostettaisiin tutkijakoulutukseen ja sitä kautta viestiä ylöspäin. Mutta kulttuurin muutos taas niin. Ja varmaan tuohon koulutukseen vielä niin kaikki tieto lähtee, että se nyt on niin kuin ihan ensimmäinen, että mistä sä löydät ne aineistot. Se on niin kuin ihan aina se ensimmäinen kohta jokaisessa. Joo. Taas hirveän alakohtainen, mutta edelleen taloustiede tutkii vaikka mitä. Te olitte puhunut siitä, että pitäisi puhua asioista samalla nimillä, että niin, niitä sitten tällä tavalla osaa etsiä, joo, niistä totta. Haluaa tietoa. Joo, ja että voidaan käydä niin kuin samaa keskustelua. Tässä on selkeä paikka edes, mistä kysyä sit apua, jos ei niin kuin tiedä, että tämä asia, ja sit jos oma ohjaaja vaikka väitöskirjan tekijällä, niin on ehkä ei niin open access myönteinen. Tästä oli just puhetta, että kirjastoilla
edelleen niin kuin on palvelutiski yleensä, mistä sä voit mennä kysymään, mutta sitten jos sulla on niin kuin jotakin tuommoista datahallinta open access -kysymystä, niin missä on se tiski, että mihin sä voit mennä sen sun kysymyksen kanssa. Vielä jotakin täällä, katsotaan. Ajan tullut jo esille tuolla. Jos kysytään, mutta yleensä se on toistettavissa, niin se on oikeasti niitä, joita haluaa toistaa, niin vaan saako he saman tuloksen. Kyllä sitä on aina annettu, mutta kyllä se nykyään annetaan enemmän. Sitten opiskelijoille suunnattavasta koulutuksesta, että missä vaiheessa ja kuinka paljon. Ja kyllä mä olen ensimmäisen vuoden opiskelijalle maininnut Open Accessista. En tiedä, kuinka hyvin se jää niille mieleen, mutta joo. No, mutta siitähän se lähtee, että on niin edes lähtee kuullut sen käsitteen. Niin. Ja kandivaiheessa moni käyttää avoimia julkaisuja ainakin, että joo, että on tuttuja tämmöisiä. Ja se oma kandin työ menee meilläkin sinne Jyksiin. Niin joo. Sitten se on ehkä sitä kautta ja lähtee tutuksi, että joo, käyttää ja tuottaa jotakin avointa. En tiedä, tajuanko opiskelijat kuinka hyvin ne niiden, niiden oman oppinäytteen tallentaminen on myös avointa julkaisuun. Tällä hetkellä siis kaikki opinnäytteet menee sinne Jyksiin. Ei kaikkialla, että jotkut oppiaineet on rajannut sen, että saat paperit kun julkaiset avoimesti. Okei. Okay. Joo, kandio julkaiseminen on vielä aika harvinaista. Se on aika harvinaista. Siellä on tietysti taloustieteessä mielestäni. Joo. Okei. Okay. Toivottavasti sun graduvaiheessa sitten se viimeinen paine siihen. Graduussakin, niin onko siellä vielä jotain yrmylaitoksia, jotka niitä ei saa sinne yksin? Muistat se? Mä en muista sitä tilastoa, että missä näitä on. Että itellä oli valmistuessa se, että pitää laittaa se meillä sinne arkistoon. Joo. Okei, mutta se on vielä niin kuin oppiaineesta kiinni. On, se on siitä kiinni. Joo. Mutta on ainakin kuullut jotakin, että tämmöinen on olemassa jollain omalla yliopistolla, niin joo, sitten ehkä tohtorikoulutuksessa tajuaa, että hei, tämä olikin avointa. Ja joo. Näin, ei ole ihan uusi juttu. Ja tuli julkaistua jo niin, avoin. Tuli laitettavaksi. Sitten tuli mieleen tuo Creative Commons-koulutus. Ei, sitä ei muuten ollut. Sitä ei tarvita vielä pitää missään. Tuossakin oli esityksessä, esitys, niin siinä näkyy se neloslisenssin alla, että tavallaan että tunnistaa niitä kuinka erilaisia ukkeleita, mitä eri kuvioita, mitä se lisenssi ikinä tarkoittaa, niin se voisi olla mukana näissä. Joo, toi oli hyvä lisä. Ja mä en tosiaan niin siis noista julkaisemisesta itsellä nyt ei ole mitään UFO-julkaisuja vielä, mutta totta se kanssa, että mihin suuntaan ne luo niitä kannustimia kanssa. Missähän näkee siis, kun katsoo sieltä, että mitkä on mukakin. Joo. Mikä on UFO-luokka ja mikä on sitten avoimuuden aste, mutta että kuinka paljon siihen kiinnitetään huomioon, kun mä en tiedä kuinka paljon tuolla meidän. Voiko se vaikuttamaan UFOon vai aletaanko sitä antaa niin kuin erillistä? Erillistä kannustinta maalaisista vuoleista. Niin, ja mikä milloinkin sit painaa vaakakupissa, niin kuin tuossa tuli. Että ja paljonko kustantamon saa itse paineistusta siitä, että niin, tällä hetkellä tutkijaryhmät paineistaa myöskin julkaisijoita avoimiksi. Työkalu oli meidän tosiaan pöydän teemana, ja odotas, jos me yritän saada se vielä näkyviin. Näkyyköhän siitä yhtenä. Se oli niinku tää oikea reuna ja sitten tänne alas valukulutila. Mutta yksi, tai meillä olisi ehkä kolme semmoista tai kaksi ja puoli aihepiiriä, eli tämmönen
yhden luukun palvelu tavallaan olisi semmoinen unelmatyökalu siinä mielessä, että se olisi tutkijalle tavallaan semmoinen paikka, mihin voisi mennä ja tietää, että siellä olisi ne palikat taustalla tai nämä palvelut taustalla. Se kuitenkin näyttäytyisi tutkijalle, että se olisi siellä yhdessä palvelussa, että se tekninen ratkaisu ei välttämättä olisi se niin kuin hyökkäisi siinä vaiheessa päälle, kun sä sinne meet, vaan sä voisit käyttää niitä palveluita sieltä yhdestä niin sanotusta luukusta. Ja tosiaan se, miten tämä vähän ehkä teknisemmältä puolelta, niin just se, että palvelut keskustelisi keskenään, että vaikka ne on siellä taustalla, niin ne olisi helposti korvattavissa. Että jos on semmoinen palvelu, joka poistuu, niin uusi tulee tilalle, mutta ne olisi pystynyt keskustelemaan silleen niin kuin keskenään, eli se korvattavuus olisi siinä mielessä helpompaa. Ja sitten tässä oli muutama semmoinen ehkä haastavampi juttu, esim. Tämä, että tutkija on kuitenkin se oman tutkimuksensa asiantuntija siinä mielessä, että ne voi olla hankalia muille esim. Ylläpiteille tietää siitä tietystä aineistosta tai niin kuin jos on joku, joka sitä sinne vie. Ja sitten toinen oli tämmöinen poikkitieteellisyys, että niin kuin toimiiko tämmöinen yksi palvelu, kuinka olisi mahdollista luoda palvelu, joka kattaisi kaikki tieteenalat, tai ainakin siinä vaiheessa, kun sä lähdet tekemään jotain, joka on just siinä rajapinnassa monella tieteenalalla, niin se olisi yksi semmoinen vaikea kysymys. Ja tämä puolikas, mikä tähän liittyy, niin on tosiaan just tämä käyttäjän näkökulma ja miten tämä näyttäytyisi. Eli se olisi niin kuin räätälöitävissä tutkijalle, että ne mitkä osat siinä palvelussa olisi relevantteja itselleen, niin ne voisi myös, ne tulisi siihen joko automaattisesti tai sitä voisi itse muokata sen mukaan, mikä olisi tarpeen. Ja tosiaan tuossa tuli sitten semmoinen niin kuin ihan koulutuksen ja muun kannalta tämmöinen niin kuin ei olisi perinteinen IT-puolella mikrotuki, vaan olisi niin kuin makrotuki. Eli voisi niin kuin laajemmin koko siihen palveluun saada yhdestä kohdasta sen tuen ja muun, minkä siihen tarvii, ja se olisi niin kuin sille tutkijallekin selkeämpi, että se on siellä yhdessä paikassa, mihin voi kääntyä. Et ei tarvitse hapuilla eri palveluiden eri tukijuttuja. Sitten ehkä se meidän toinen isompi pointti tässä oli tämä tutkimusvaiheen palvelu, tai tutkimusprosessin palvelu olisi ehkä parempi termi tuohon, eli siis tavallaan niin kuin siitä heti tutkimuksen alusta loppuun saakka olisi jonkinlainen semmoinen palvelu, missä voisi alkuvaiheessa jo, että jos sä käytät jotain aineistoa, niin sä voisit ottaa selvää, että ketkä muut sitä on käyttänyt ja mitä tutkimusta siitä on paitsi tehty, niin olisi tehty niin kuin, työn alla ja mitä olisi ehkä jäänyt julkaisemattakin siitä aineistosta. Et se olisi yksi sitten tämmöinen yhteisöllinen, että niin kuin pystyisi hahmottamaan sitä tutkijapiiriä jo vähän niin kuin ResearchGate, mutta jotain myös muuta, eli auttaisi oman tutkimuksen linkittämisessä ja sitten kans tämä kannustimet tähän yhteistyöhön pitää saada kuntoon, eli joku meritoituminen on haasteellista ehkä siinä vaiheessa, kun odotetaan tämmöistä niin kuin tosi spontaania yhteistyötä ja niin kuin tosi varhaisessa vaiheessa tutkimusta, eli jos tulet kommentoimaan jotain niin kuin hyvin raakatekstiä tai muuta, niin mikä siinä on se kannustin, että tavallaan paras olisi, että kaikki kommentoisi toisiaan, mutta onko se kuitenkaan näin. Nämä oli ehkä nämä, mitä meillä tässä meidän pöydässä tuli. Mä en tiedä, onko teillä, halutaanko lisätä jotain tänne? Herättikö joku niin kuin erityisesti kysymyksiä tai kommentteja? Haluatko esittää? Ei vissiin. Siirrytäänkö me sitten seuraavaan kokonaisuuteen? Haluatko Minna vaikka tulla? Joo, tuu vaan. Haluatko tulla tänne? Täällä on mikki. No niin, eli teemana koulutus. Mitä koulutusta, miten ja kenelle? Tuossa pöydässä lähdettiin liikkeelle datasta ja hyvin tämmöisistä spesifeistä kysymyksistä, eli koulutusta datan hallintaan, datan kuratointiin, datan käsittelyyn ylipäätänsä. Sitten siirryttiin vähän yleisemmälle tasolle, avoin tiede, sanastotyö, avoimen tieteen käsitteet, avoin tiede eri tieteenalojen
näkökulmasta ja siihen tämmöinen käytännön läheinen lähestymistapa. Esimerkiksi just tutkijakoulutuksen tutkimushankkeiden kautta puhuttiin siitä, että koulutusta pitäisi kohdistaa paitsi niille tutkijakoulutettaville, niin myös niille kokeneemmille tutkijoille. Eli siellä saattaa olla ehkä vielä semmoisia vanhentuneita asenteita, jotka voivat sitten jollakin tavalla jarruttaa myös sitä toimintaa siellä tutkimushankkeessa. Eli ei ainoastaan näiden aloittelevien tutkijoiden kouluttamista, vaan myös kokeneempien. Ja sitten toivottiin, että voisi olla tämmöisiä ikään kuin koulutuspaketteja, tämmöisiä palasia, jotka voisi kohdentaa erikseen kandivaiheessa oleville, graduseminaareissa ja sitten jatkokoulutettaville. Ja koulutus voitaisiin järjestää yhteistyönä, niin kuin se tälläkin hetkellä monesti järjestetään. Kirjastoilla on monessa tapauksessa aktiivinen rooli, mutta sitten esimerkiksi Helsingin yliopistosta esimerkki tietotekniikkakeskuksen ja kirjaston yhteistyöstä just aineistohallintakysymyksissä. Eli yhteistyön merkitys paitsi koulutuksessa, sitten täällä on yhteistyö, toivottiin kannustimia yhteistyöhön laajemmin ja työkalua yhteistyöhön, eli limittyy siihen työkalukeskusteluun. Ja sitten oli ehdotus siitä, että voisi olla myös tämmöisiä niin kuin ikään kuin avoimen tieteen yhteyshenkilöitä organisaatioissa, jotka vois viedä tätä viestiä sitten kussakin organisaatiossa eteenpäin. Ja jäikö vielä joku sanomatta? Sitten oli vielä erikseen lisensseistä Creative Commons-koulutus, eli tämmöistä täsmäkoulutusta, jossa ehkä sitten tarvitaan myös tutkimushallinnon ja juristien apua tutkijakoulutukseen. Siinä pääpiirteissään. Tuleeko jollakin vielä kommentteja mieleen tästä? Jäikö jotain keskeistä? No toi motivointi. Et siihen koulutukseen pitäisi myös motivoida, eli ei niin, että vaaditaan aineistohallintasuunnitelmia ja sitten se vaatimus on tämä ensimmäinen kosketuspinta, minkä tutkija saa tähän avoimeen tieteeseen. Ja sitten ajateltiin pohjustaa tietä niin, että ne ei olisi pakosti ne tutkijakoulut se ensimmäinen kosketusminta, vaan voitaisiin myös koulumaailmaan ujuttaa näitä termejä. Eli siinä missä joku hashtag on tuttu käsite lukiolaiselle, niin voisi olla myös jotkut avoimen tieteen käsitteet yhtä lailla jo tuttuja open access tai. Joo. Kiitos. Tuleeko Jessica jatkamaan? Joo, me keskusteltiin siis siitä, että miten eri palveluita kannattaisi järjestää, että mitä palveluita tarvitaan sille ihan omassa tutkimusorganisaatiossa, mille palveluille ehkä on niinku kansallinen, on niinku järkevää, että on kansallinen palvelu tai mitä on niinku kansainvälisesti, mikä on se niinku olisi se ainoa luonnollinen konteksti. No semmoista ei varmaan ollut tässä, luulen. Tässä niin kuin vastaus on niin kuin se aina näissä, että niin kuin yhteenvetona, että tämä on erittäin alakohtaista ja käytännöt vaihtelee tosi paljon. Mä yritin vähän niin kuin saada kiinni siitä, että mitkä asiat on semmoisia, just mitä niin kuin pitäisi tutkimusorganisaation, niin kuin, mitä on järkevä tehdä tai niin kuin huomioida, mitä pitäisi tehdä. Ja ensimmäiset oli tietenkin nämä, että olisi sitä omaa osaamista tarpeeksi, ja sitten olisi niin kuin selkeät käytännöt. Sitten että siihen liittyy sellaiset asiat, kun se data yleensä syntyy siinä organisaatiossa tai tutkimuksen yhteydessä. Ja jos ne on suuria datamassoja, niin ei edes kannata siirrellä. Ja sitten se myös, että semmoinen jonkinlainen metadata olisi hyvä tuottaa siinä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Mutta todettiin, että kyllä se kuitenkin loppujen lopuksi, niin melkein kaikilla aloilla on se kuitenkin se jonkinlainen kansainvälinen konteksti. Ja jos dataa avataan, niin voidaan tehdä esimerkiksi vertailevaa tutkimusta eri maiden aineistojen välillä.
edellyttäen, että ne on tarpeeksi ensinnäkin löydettävissä ja sitten ne on niinku tarpeeksi samanlaisia tai yhdistettävissä. Eli siinä just tulee niinku tämä standardointi ja siihen liittyvä niinku osaaminen, että se pitää olla. Ja se on kyllä tavallaan myös kuulu, on osana sitä tutkijan omaa ammattitaitoa myös, että oikeasti niinku hallitsee ne. Ottaa selvää, että miten nämä tehdään meidän alalla tuolla suuressa maailmassa ja miten nämä tehdään meille ja miten me nyt tehdään. Että tietenkin siinä voi niin kuin IT-tuelta tai jostakin organisaatiosta saada tukea siihen, mutta kuitenkin niin se vastuu on siellä. Et just nämä, niin kuin, että ne olisi kansainvälisesti myös toimivia. Toimivia. Sitten tuommoinen pieni pointti, mikä tuli tuossa, mihin olen törmännyt aikaisemminkin. Tässä on just tämä, että tiedon haku vie hirveästi aikaa. Nyt tänä päivänä meillä ei ole niinku tarpeeksi hyviä vielä metadatakatalogeja. Ja varsinkin just tämmöiset niinku ainekohtaiset, alakohtaiset niinku aineistokatalogit voi olla. Niitä ehkä kaivattaisiin enemmän, että joo, että ei tietenkään yhtä vastausta, vaan se, että ehkä siinä useammissa tapauksissa just on tavallaan semmoinen putki siitä, joka lähtee siitä paikallisesta ja sitten se päättyy kansainväliseen ja siinä välillä, jos tehdään hyvin ja oikein, niin pystytään liikuttelemaan sekä metadataa että dataa niin kuin sitten helposti paikasta toiseen. Sanoinko mä nyt suunnilleen oikein ja sanoinko mä kaiken relevantin vai haluatko joku lisätä vielä jotain? Joo. Joo. Ja tosiaan me jätetään nyt tämä seinä tuohon, että jos vielä nyt joku tässä kotimatkalla niin kun iskee sen erolle, niin voi vielä käydä lisäämässä. Voi laittaa Twitterin kautta tai meille muuten, niin kun meidän verkkosivuilta löytyy semmoinen palaute, yhteydenottolomake tai sähköpostia tai mitä vaan. Et me todella, todella mielellämme otetaan niin kun ajatuksia, ideoita, palautetta, kaikkea yritetään kerätä ja hyödyntää. Haluatko Marja vielä lausua tai Sami tai joku jotain loppusanoja tähän vai ollaanko me valmiita? Tässä kohtaa valmiina. Niin. Siis musta oli todella hieno juttu, että me saatiin tää ATT-areena tänne Jyväskylään. Tämä on niin kuin todettu, niin tämä on aivan todella tärkeää henkilöstökoulutusta meille itsellemme tänne, mutta myöskin taas jälleen kerran tämä on kohta, jossa sit on niin kuin hyvin monialaisesti ihmiset kohdanneet. Ja niin kuin tästäkin seinästä näkyy, niin kovin yksinkertaisen asian kanssa emme ole liikkeellä, vaan tässä todella tarvitaan vielä varmasti useampakin areena, mutta on, mä oon joskus tässä kuullut ihan lähiaikoinakin sanottavan, että voi että kun on niin monta samantapaista hanketta tällä hetkellä kansallisestikin meneillään, mutta mun mielestä ei se mitään, kun ne liippaa toisiansa ja toivottavasti sitten se, että kun on näitä yhtymäkohtia, niin sitten siellä reunoilla on niitä, joita kukaan muu ei hoksannut kuin sen tietty hanke tarkastella, jolloin me jonain kauniina päivänä saataisiin semmoinen hallittava kokonaiskuva tästä kaikesta. Musta se ei ole kauhean vaarallista, että hankkeita on päällekkäisesti, koska se tarkoittaa vaan sitä, että keskustelijoita on enemmän ja yksimielisyyttä ehkä löytyy sitä kautta. Ja sitten ne katvealueet tulee ehkä katettua sitten ainakin vähintään puolivahingossa, ellei ihan tarkoituksenmukaisesti. Mutta kiitos tästä tilaisuudesta CSC:lle, että tulitte tänne, laskeuduitte tänne paikallisesti tänne meidän kauniiseen Jyväskylään ja iloista syksyn jatkoa kaikille myös etäseuraajille. Kiitos.